Missä on ohto synnytetty, mesikämmen käännytetty, luona kuun, tykönä päivän, otavaisen olkapäillä. Sieltä on maahan laskettuna, kultaisessa kätkyessä, vitjoilla hopeisilla. Moikka kaikki! Te ette usko ikinä, mikä outo juttu tapahtui mulle äsken. Mä olin laittanut tänne huoneeseen kaikki mun iPadin ja kaikki rekvisiitat ja kaikki ihan valmiiksi tämän videon kuvaamista varten. Mutta kun mä tulin takaisin, niin iPadi lojui keskellä lattiaa ja kaikki tavarat, kaikki kirjat, kaikki mitä mä olin asetellut tänne, oli ihan hujan hajan. En tiedä mitä oli tapahtunut, mutta en mä voi sitä nyt jäädä tähän päivittelemään. Mun nimi on Veera ja mun tän kerran sanataiden video käsittelee nalleja. Niin kuin aikaisemmillakin videoilla, niin mä aion tässä puhua pölpöttää teille ensin vähän aikaa ja esitellä muutamia kirjoja. Ja sitten mä annan teille tämän päivän, tämän kerran sanataideharjoituksen. Tämän kerran teema on karhut, nallet, otsot, kontiot, mesikämmenet. Niin kuin sanotaan, niin rakkaalla lapsella on monta nimeä. Suomalaisessa tarinaperinteessähän karhut on ollut aina hirveän tärkeitä. Viime videolla mä puhuin siitä loitsujen ja taikojen tekemisestä ja mä kerroin vähän siitä, että miten silloin joskus entisaikoina, kun niitä loitsurunoja on tehty, niin niissä on ollut tärkeää usein kertoa siitä sen asian tai jutun synnystä ja alkuperästä. Niin karhuihin liittyy suomalaisessa tarinaperinteessä ihan sama juttu. Suomalaisissa tarinoissa on ihan hirveästi kertomuksia siitä, miten karhu on syntynyt. Yksi sellainen, mitä usein on kerrottu, on sellainen, että karhu on syntynyt taivaassa, taivaan tähdissä. Ja se on laskettu sieltä taivaalta alas sellaisilla hopeisilla valjailla. Joku ehkä teistä tietääkin, että nyt on meneillään semmoinen nallehaaste, nallejahti. Se tarkoittaa sitä, että kuka tahansa, ketkä tahansa, voi laittaa omille parvekkeille, ikkunoille ja terasseille nalleja. Ja ohikulkijat saa niitä sitten bongata niitä nalleja. Me ollaan ainakin meidän kotikulmilla Turussa tehty jo aika monta semmoista nallekierrosta ja me ollaan kyllä nähty niitä nalleja tosi monissa ikkunoissa. Ja meidän omankin omenapuun oksalla on istunut nalle jo pidemmän aikaa. Ennen kuin mä kerron tarkemmin siitä tämän päivän sanataideharjoituksesta, niin mä haluan kertoa teille ja näyttää teille pari semmoista karhuihin ja nalleihin liittyvää kirjaa, mitkä on mulle itselle tosi rakkaita. Ensimmäinen niistä on ihan klassikko, Nalle Puh. Nalle Puh on mulla täälläkin tällä kertaa mukana. Nalle Puh asuu puolen hehtaarin metsässä. Nämä tarinat on kirjoittanut tällainen A.A. Milne, englantilainen tyyppi. Nalle Puhilla on puolen hehtaarin metsässä paljon ystäviä. Ja se on vähän semmoinen, niin kuin voisi ehkä sanoa, filosofinen ja mietiskelevä karhu, joka on kiinnostunut elämän suurista ja pienistä kysymyksistä. Ja Nalle Puhin tarinat on aina semmoisia usein, että niillä on siinä joku ongelma, mitä sitten sen koko puolen hehtaarin metsän älykkään joukon voimin koitetaan sitten ratkoa sitä ongelmaa. Toinen mun rakas karhu, kirjakarhu, on Upponalle. Upponalle on suomalaisen Elina Karjalaisen kirjoittama. Ja nämä ihanat kuvat on näihin kirjoihin tehnyt Hannu Taina. Tässä kirjassa, mikä mulla on kädessä, on kaksi tarinaa Uppiksesta. Upponallen talviturkki ja Upponalle ja setä Tonton. Upponalle on erittäin taiteellinen karhu, erityisesti kirjallisuudesta. Hän on hyvin kiinnostunut ja hän kirjoittaa myös itse lauluja ja runoja. Ja onkin olemassa semmoinen kirja, missä on pelkästään Upponallen kirjoittamia runoja. Ja ihan vimppana, vähän tämmöinen uudempi suomalainen kirja tääkin. Tää sopii vähän pienemmillekin lukijoille ja kuulijoille, koska tässä on semmoinen tiivis tarina ja
paljon ihanat isot kauniit kuvat. Tästä murkarhusta on olemassa muistaakseni 3 kirjaa. Tämä, mikä mulla on kädessä, on nimeltään Mur eli karhu. Ja toi kirja kertoo siitä, kun kaikki karhut metsässä menee talviunille. Mutta sen murkarhun on vaikea saada unta. Sitä ei yhtään huvittaisi nukkua. Ehkä voi olla jollekin teistäkin siellä kotona tuttu tilanne semmoinen. Mä haluan esitellä teille myös yhden karhun ja yhden tarinan. Mä kerroin teille vähän aikaa sitten, että siellä meidän kotiomenapuussa on ollut semmoinen tyyppi. Siellä on istunut tämän näköinen kaveri siellä omenapuun oksalla. Ja mun kotiväki, 5-vuotias Aarni ja 2-vuotias Eeli, teki tästä kaverista pienen tarinan. Mä luen sen nyt teille. Nallen nimi on Lelle Lelle Lelle. Se asuu puun sisällä. Siellä on ihanaa. Siellä on äiti. Lelle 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 kattoo tablettia, leikkii ja treenaa. Lelle Lelle Lellellä on salaisuus. Se on oikeasti propellichombi, autochombi, merirosvochombi ja mamali myös. Sitä salaisuutta ei tiedä kukaan muu, paitsi Lelle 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 itse. Lelle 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 toivoo, että se saisi leikkiä paljon. Erityisesti se haluaisi leikkiä sen oman äidin ja isin kanssa. Nyt mä haastan teidät kaikki siellä kotona valitsemaan jonkun yhden teidän kodin omista nalleista tai jostakin muista pehmo-otuksista. Kirjoittakaa siitä nallesta tai otuksesta pieni kuvaus, pieni tarina. Mä laitan tähän videon loppuun taas tarkemmat ohjeet, että miten te voitte sitä tarinaa lähteä miettimään. Ja ois kiva, jos te sitten kun niitä tarinoita siellä syntyy, niin jos te vaikka sitten vähän jakaisitte niitä jossakin vaikka Facebook-sivuilla tai missä sitten ikinä haluattekin niitä jakaa. Mut silleen, että jotkut muutkin pääsis niitä näkemään ja kuulemaan. Voi vaikka ottaa valokuvan siitä omasta eläimestä ja kirjoittaa siitä sen pienen tekstin. Jos ei osaa itse kirjoittaa, niin hyödyntäkää niitä aikuisia ja isompia sisaruksia, jos sieltä kotoa vaikka semmosia löytyy. Mutta ei muuta kuin nähdään ensi kerralla taas ja voikaa hyvin. Heippa! Nallen tarina. Valitse kotoa oma nalle tai muu pehmoeläin. Kerro ja kirjoita sen tarina tai pieni kuvaus siitä. Kerro, mikä sen nimi on, missä se asuu, mitä se tykkää tehdä. Keksi sille myös yksi suuri salaisuus ja kerro, mitä se toivoo eniten maailmassa. Tarinoinnin iloa. Moikka!